Eikö sanoisin, että sä laskit 4 kertaa, että 400? Sano sille, että sä laskit 4 kertaa 100, etkä 400. Aina laske 4 kertaa 100. Kun sä laskit. Sulla peli pois, sä et anna mulle sitä! Ei, kun vielä 200. Vielä 2 kertaa 100, eli 200, kun mä en osaa laskea muuten 200, jos mä en laske 2 kertaa 100. Eikä meni tuolla ulos, Ei vitsi, mä kuulen tänään nauru. Veikko, ainoalle vaan rokkimerkki. Näitä ainoalle vaan rokkimerkki. Anna se mulle. Kuulet sä? Anna se mulle. Se mulle. Pieni rake. 7-vuotias pimpparoke. Pitääkö sua lyödä? Turvat tukkoon, tämä heitetään pihalle. Ole. Suoraan! Ei vittu oikeesti. Mitä se on tekemässä mulle? Ei saa! Sisällä. Mulla on! Mulla on turvakin! Okei, mä oon hiljaa! Kun aina naurattaa! Joku Veikko ei ole pelaa. Kylläpäs Mark vetää nyt kyllä semmoista rakeita. Alkaa pelottaa ihan tää GTA elää. Pitäis kyllä laskea Markitikin välillä sinne 200 ainakin 2 kertaa tätä, että rauhoittuu välille. Mitä me sanoo? Kai sulla on kuulokkeet päässä. On jo. Hyvä. Veikko nauraa, kun se ei anna mun pelata. En! Mä naurun noille Maxin jutuille. Nyt Veikko, kyllä tajat vähän nauraa siellä. Ei. Mistä mä Olipa. pääsen? Älkää nyt vielä lopettako. Vitsi, mä saan kuulen nauru täällä. Otahan välillä astmapiippua. Multa loppuu happi. Siksi just. Mä haluan kuulla mitä mä puhun. No niin, annahan Ainolle, mä rupattelen sen kanssa vähän mukaan. Okei, no rupaat vähän Maxikon mukavia. Mitä sä haluusit? Ja... Ootas nyt pikku hetki, saanko mä sit pelata? Totta kai. Anna se pelata GTA V:tä. Anna se pelata GTA V:tä. Moro! Moi. Terve! Terve! Mitä kuuluu? Ihan hyvä. Oliko se äsken vähän äkäinen? Ei se hyvää kuulu, kun sä huuat siellä kuin mikäkin. No Veikka ei anna pelata, kun mulla on oma tyyppi ja se vastaa. Mulla on aina kuuluu. Ai sun oma tyyppi hakkaa sua, sä häh? Aino, älä huua. Älä huua ennen kuin lennätte molemmat pihalle sieltä talosta. Niinpä. Kannattaa varoa. Onko siellä joku? Ei. On. Markus. Hei. Vai tube. Veikka älä rätkätä. Oota, mä otan tän pois, niin mä kissan. No niin, Max.
No mitä? No niin, nyt sä voit rupatella Ainolle lisää. Me rupateltiin jo. Oliko hauska jutella? Oli. Se on kuule kun tuolla kun on tommosta, niin siellä on kova menopää. Mä oikeesti menisin kun on nauru. No, kuolleelta sä kuulostat. Ainakin tolla menolla, kun tuntuu, että sä tarvit astmapiippua. Lämmin pieru, mitä? Mikä se semmonen on? Vitsi. Mä en sitä tajua. Me ollaan Veetikaan kohta ihan tyhjiä. Kato, Loppuu ilma. Veetillä ei lopu ilma silloin, kun astmapiippua, kun se välillä hörppää. Se taas saa happea välillä ja voitais nauraa kaikki ilma. Kannattais sunkin hakea astmapiippua. Kannattais varmaan. No totta kai. Eikö sä et oo varma? Mä oon varma Lehtonen. Oikein mä kuolen tänään nauruun. Siltä et kuule. Mitä helvettiä? Ei vitsi, tää on aina ilma. Mä oon tosi kyyti. Anna. Okei, annat mun pelata. Okei. Ei ole suostu. Pitäisikö teidän lapset nyt rauhoittua, kun akki tulee ja akki kun Se on se ohjaaja. tulee, niin sit se suuttuu niin kovasti, että se huutaa teidän paskat pihalle. Veeti, voit kyllä haet Akiin tänne. Voi kyllä. Kaasua, joo. Kyllä. Kävelytiellä menee kovemmin. Oksentaako siellä joku vai mitä se ottaa? Ei, Aino elää! Au! Miksi mä etsin ymmärrä? Aino mennyt pois, sä oot 7 pelaa. Mitä? En mä enää tilata. Mitä? En mä silloin saa pelaa. Tuolla 7. Tuo oli väärä vastaus. Väärä vastaus. Älä tunti. Onko tässä jotain oikeita ja vääriä vastauksia? Ihan kuin jostain kirjalla purkuu. Väärä vastaus. Hävisitte.